Jahas. Arvotaanpa tämä aamun maa. Oho, ei ollut nyt suo ihme. Poing! Poing! En muista kuka. Oho, kuka laulaa? Se on lähettävä tuota tukiaijonta. Joo niin, minä kyllä aion eilettäni, mutta en minä ajanut kuin yhden kuorman eilen. Joo, heti tuli parempi tästä valosta kuin... Ei sitä oikeastaan tuonne nyt näe. Tarvittu ne suoraan taakse. Pitäisikö se tuosta keulapuskurista selvitellä tuommoinen yksi laaserin tiiliskivilamppu. Siellä sillä voisi olla juuri virkkaan. Joo. Se näyttäisi vähän taaksepäin. Eihän sitä tuohon ihan äärelle taakse tarvi näyttääkään minkään valon, kun... Sehän pitää tuossa tuo... mahdollisimman kauas näyttää se valo, niin sillähän siitä on niinku... apua. Öltsääkin on tankissa. Ja se on vissiin nostoriin jättäni jonnekin tuonne pohjoiseen. Lollon perässä. Ja taas huomaa, että on mersulla ajettu, kun vasen olkapää on niin kippä, että eikä sitä enää ratista kiinni pitää. Viikonloppuna saa aina sen verran häppy toki puutustuu. Nää se alkaa torstaina, keskiviikko torstaa se alkaa, niin se on. Se on niinkö... piikkiä työnnettäis tuohon olokapäähän. Helvetti, kun on niin raskas tämä ohjaus tässä. Totta se alkaa... kulumat olla jo olokapäässä. Mennäänpä taas aamusikaarelle tuohon sellille. En käynyt eilen mennä Haaparannassa tankille, kun se ei auta sillä tankata, kun ne on yhtä hittaata ne pumput, kaikki pumput siellä kuin mitä tässäkin. Hui! Se oli vaija. Saa kohta ampuu silmille tietysti. Tämä läppä on kyllä... No on tietysti hyvä, että se elääkö korkkia vasten sitten tuo aine. Mutta tässä justissa sillä, että kun lirruutat, että jos vähän vahingossa liikaa ylös käytät, niin se on niin pirun jäykkä tuo läppä tuossa, että se ei tuota... polttoaine niin paineesta jaksa painua alas, niin se piru ampuu silmille. Kusta onpa saa melkein tään. Otetaan taskusta tavarat.
Oletteko kahtonut muuten sitä Bruce Wilsonia, mikä on se amerikkalainen rekkakuski, mikä on ylivoimalalla ollut kulkee tuolla Oulusolossa, niin tuota, eikö Kempeleessä, missä se on se verstas niillä, niin sehän sieltä siellä viksailevat sille Annita Kaaniota kuntoon, niin sehän on nyt tilasi uuden R770 ja se viepi sen Amerikkaan. Sen auton, niin oliko se ensimmäinen tuota Next Geni RCT70 niin Amerikassa, vai onko se yleensäkin ensimmäinen Next Geni Scania siellä, niin se menee vissiin niin pelkästään vain esittelyautoksi sinne, että minun käsityksen mukaan. Joo, kuitenkin niin. Sillä on nyt, onko se 3 jaksoa, kun se on tehnyt Södertäljässä, kun ne tehtaalla kassaa sille sitä autoa siellä, niin se on kuvannut sieltä tuotantolinjalta sitä auton valmistumista. Ja sehän oli nyt, eilettään tuli, eli nyt on torstai, niin keskiviikkona tuli tuota, katsohan tieviitan laittaja kääntyy tuonne korpilumpaloon päin. Perkele tietä, niin on joku 70 jyrre. Niin. Nyt on torstaina, niin keskiviikkona tuli 3. jakso, missä se esitteli niin sisältä hytään. Ja sitten oliko se tiistai, kun se oli vaan maanantai, kun sillä tuli se toinen video siitä, kun ne ajoraalla olivat sillä autolla siinä tehtaalla. Niin. En muista paljonko se sanoi niitä maileja se koeajokuski, kun se niin huonosti kuului siinä, mutta se oli mailimittari, se veti ihan, se oli mailimittari tietenkin kaikki, niin sanoiko se, että 70 mailia oli, sanoiko, että 74 miles oli vauhtia ne testiraalla. Eli siinä ei ole niin rajoittimia eikä mitään, mutta se Bruce istui vänkärin penkillä ja kuvasi, ja kun ne näkyi ne tehtaan ne paperit tuossa tuulilasilla, niin €3/4 oli euroluokitus siinä autossa, kun viian Amerikka. Niin siellä ei vissiin tosiaan oo tota mikään ilmastohätätila Amerikassa, kun sinne viiään ja €3/4 tuota tehas uusia autoja. Ja no eilisessä jaksossa se sitten esitteli tota, sille hyttä oli pystyssä, niin käellä näytti tälleen näin, että moottorissa ei ole mitään EGR eikä mitään pakonkaasukierrätysjärjestelmiä eikä mitään. Ja että just. Oispa täälläkin. Ja kyllähän siellä, kun lukin niitä kommentteja siitä videosta, niin. Kyllä amerikkalaiset oli onnissa videossa ihmeessä, että miten voi kuorma-autossa olla noinkin nättejä systeemejä, niin kuin esim. Säädettävä ilma-alusta. Tyhjänä nouseva vetävä teliakseli. Miten on siististi kaikki. Ihan vain yksien nappien takana ajottaa semmosia asioita, mitä eivät osaa edes kuvitellakaan Amerikassa oleva. Ajotietokoneet, mitä sieltä kaikkea pystyy tekemään. Vakionopeuden säätimen napit, sitten ne sääjät, että se mäessä rullaa tuota, että se ei mene yli, että se jarruttaa ja niin kuin pitää sen vauhin samana ja mitä kaikkea se on. Niin ja niin kuin työn jälki esimerkiksi tehas uudessa autossa, niin tota Amerikassa niin ei yhdessäkään autossa niin ole tälleen niin kuin rungon väli, että runkopalkit on sen väriset, mitkä sinä haluat. Akselit on eri väriset. Kaikki johot. Siis kaikki tarvikkeet, mitä on rungon välissä,
niin ne on niinku sen värisiä, kun ne tulee tehtaalle, eli niitä ei maalateta. Amerikassa niin ilmeisesti lyöäkin ne kaikki paikalleen sinne ja sitten vedetään kaikki yli. Sotta ne on runkopalakkien kanssa saman värisiä. On kaikki ilmaletkut ja muut. Ja varaosa numerot näkyy, kun se sieltä niitä ilmaletkuja, että näissäkin on varaosa numerot on letkustähän pystyy tämän putken pätkän niin tilaamaan varaosana, jos haluaa ja muuta, niin katsotaan poroa, millä kävelee tuolla mitä. On se jännä, että meille normaalia, niin on joillekin epänormaalia. No ei tietenkään tälle Wilsonille, kun se on vuosia pellautunut Scanian kanssa. On se sanonut vähän tietenkin kritiikkiä, kun se on täältä vienyt paljon, tai Suomesta vienyt paljon puolikkaan vetäjiä jenkkeihin, niin se on niistä leikelle hyttää pois, että se on tästä A-pilari alareunasta, niin vetänyt oven ikkunan alareunaan myöten, niin ja tuosta oven yläreunasta sitten takaa hytän takaa laittaa asti, niin katot leikannut pois, tehnyt semmosia avomalleja niistä, mutta se on vähän spesiaali äijä. En tiedä, ottaako kahtonut sitä tosiaan, mutta se on kuitenkin amerikkalainen tubettaja, sillä alkaa kohta miljoona tilaa ja olla kanavalla. Ja järkimiehiä näkyy olevan, kun Scanian kanssa on tekemisissä. Joo, niin oli. Ja sitten kaikki nämä justiinsa niinkö radiot, että sitten kun siinä on kaikki navigaattorit, peruutuskamerat, tietenkin radio itsessään. Ja sitten on kaiken maailman valikkotoimintoja saapi niihin ruutuihin, niin kaikki on semmoista niinku uutta amerikkalaisen. Minä nyt on ihan varma, että onko sillä jonkunlainen, että onko se joku Scania-dealeri niinku oikeasti olemassa, kun siellä oli kirjoittanut joku, että sillä olisi mukaan Amerikassa 2 Scanian, oliko se myyntipaikkaa, en muista niitä paikkakuntia, oliko se joku Tennessee tai joku semmoinen ja sitten joku toinen. Niin, eihän tuommoinen, jos se saapin markkinaraon tuonne Amerikkaan ja muuta, niin jos hinta on vähäkäs semmonen, että pystyy laittamaan, niin kyllä minä luulen, että se loppuu pitkänokkaisia 34 hytällä olevia autojen valmistaminen, mutta myynti lopahtaa kyllä varmasti. Ja kun sehän oli vielä kans siitä jännä, sehän oli jatko hytällä. En muista paljonko se oli se pittu siinä, mutta se on ainakin 30 senttiä se enempi, niin pitempi se hyttä. Se on niinkö spesiaali hyttä joku. Tai saattaa se niille tietenkin olla spesiaali hyttä, mutta se on niinkö normaali makuhytästä, niin oli jatkettu vielä sitä hyttää. Ja siinä esimerkiksi niin ei saanut sivutuulen ohjaajaa, ei pystynyt aukaisemaan. Se oli niin pitkä se hyttä, että se oli se pitkä tuuliohja, niin oli vaan siinä hytän kyljessä niin kiinteästi kiinni. Käykää kahtavassa, tulee vielä niin paljon väärin muisteltua. Näin niin mitä minä sivukorvalla kahtoon, niin siinä kun editoin sitä videoa edettään, niin. Ei tullut niin tarkoitus sanasta sanaa eilettäkään kuunnella tuosta tästä. Mitä ne höpäätte siinä? Käykää kahta, minä saatan linkin tässä tuohon. Ei tuohon videon alle. Sen kanavan, niin käykääpä siikaamassa Eekalla. Niin ja se vaan nousi aurinko tällekin päivän.
Ai ai. Ei pitäis kettää olla tulossa tänne, niin kestää vähän huokasta. Katoahan kettinkin on hyvä. Kestää vähän huokasta. Oon kiirettä tuonne sahalle, kun se justi sakko tuota sahan pihaa ajia, niin sillä ruokatauko alkaa. Kerkiä vähän tuota henkähtämään. Siinä on nyt tuota linnuille on kämppiä tarjolla. Passaa tuota pieksää reikäpuuhun ja majoittua sinne. Onko nämä Jyllen lamput vai mitkä nämä? Ei, oo Jylle. Mennäänpä piru äkkiä väliäksi tämä. No mutta on se 2 vuotta tietenkin ollut siinä, mutta tuota. Melkoinen klaffitus. Joo, yhden tukkikuorman jo vein tossa. Nyt ajattelin tuosta tekaista pikkutukkia ja viettuu. Ei tästä oo ku paljonko tuosta tulee matkaa. En kyllä kahtanut, 25 kilometriä ehkä. 25 kilsaa, joo. Ori saatana aina välillä hyppää pois. Vähän koukkasin tuossa kääntöpaikalla reilummin, niin se tuota laitoja myöten, niin se sen verran niijasi tuota. Niijasi, niin se tuosta nostaa tuo letku, kun se tuohon aissaan ottaa kiinni, niin se tuosta pomppaa taas. Tässä on ehkä aavistuksen pitemmät nämä tapit tässä. Ja niin, mulla on jo virrat päällä. Minä oon liikutellut jo tätä yhden kerran tälle aamulle. No. Vähän ulemmas sille. Tästä ottaa nämä estet. Vähän matkan päässä toisella puolen tietä antuu. Isompi pino. Kuopi tuota siitä täältä, se syrjää myöten kyytti. On komia ilma, sehän lupaa sitä asiotta ilmastonuhkaajien mieliä siekelejä taas. Tähän aikaan syksystä 25 asteen lämpöjä. Niin, se on ihan normaali. Normaali, että niitä on tuota semmosia kelejä tähän aikaan vuodesta vielä. Eihän nyt talvi vielä oo. Mukava huuvattaa tuolla jossa Iltalehen Facebookin sivulla niin näitä ilmastohömppääjiä. Että tuota. Ja heti takajalakalla on seisomassa, kun tuota kirjoittaa vähän heidän agendaa vastaan sinne. Nytkin kirjoitin siihen tuossa äskettä. Oliko se Iltalehtikö se oli? Mutta minkälainen härdelli se olisi tänä päivänä olemassa, jos tuota milloin se on ollut? 30-luvun, milloin se on ollut? 100 vuotta taaksepäin suunnilleen. Niin nämä oli ihan samanlainen vastaava lämpöjakso ollut silloinkin. Niin, että minkälainen on härdelli se olisi tänä päivänä, jos siihen aikaan olisi ollut jo internet. Että olisi tätä samaa höyryä, mistä ollut jo silloin, kuin se olisi kiivasta tänä päivänä. Nämä on tuota
tuot isovanhemmat, meidän isovanhemmat, niin mitä on kavereita he jutellut, jututtanut, niin tota, niillä isovanhemmat on sanonut, että tuota, niitä on ollut iältä ajan näitä tämmösiä, että se on lämpimiä syksyjä ja lämpimiä talvia ja kylmiä kesiä ja hellekesiä, vaan kun se on tämä tietoyhteiskunta, internettiaika, niin sanottu internettiaika, tekee ihmiset hulluksi. Tuo kuukkeli tekee minut hulluksi. Kuukkeli tekee minut sekapäiseksi. Ja tämä vasarahi, onko mulukumpia? Muistaako ne kukaan se, kuka se sillä on? Muistatteko te kukaan se sillä on? Sama voi sanoa tuosta internetistäkin. Osuuskohan se tuohon? Noin matala on tuo pino. Osuuhan se, meni pari puuta liian pitkä. Nyt. Ei kehtaa maata vasten pieksää niitä, ne osti niin mullassa. Mullassa nuo puut. Hyvän mittaista pikkutukki. Olisiko se tullut ajan takana sen verran tuota sammalta, että tasoitellaan siellä, niin ei tartu niin paljon sorkkua. Tohi pitää jalkoja levällä, vaikka ei pitkä siirtymä ole, kun se tuo iso tukkipino tuossa välillä. Niin se välillä muutamia oli vähän pidemmällä tuossa puita. No ei se ole. Se on osaavassa saattanut ehkä ottaa kiinni. Ui. Hyhko on. Elukoita taas lentää tuolla. Ikkuna oli ravolla. Ei nyt onneksi kajuuttaa ottu. Hirvetä määrin. Oi kyllä se on makia tuoksu tuommonen tuore hakku. Tuotako saas pulloon tosiaan tuota tuoksua, niin tuota... Siinä on näille vihertiipertajille niin tuota, luonnonläheinen tuoksu. Elokapinot nettisivulla on nettikaupassa myynnissä. Avohakku tuoksun. Olisiko siinä idea? Hyh! Silmään työntyy pörriä. Oho, meni kyllä vähän liian kauan. Hyi kaikki. Tämä puhelin nyt pois taskusta. Tännehän on joku hurja yötuuppeen kirjoittanut. Väärä nappi. Niitä rommuutellaan. Oiko on yhteen suuntaan.
tyvet. Mitenpä nyt tuon takatyvi sinä saa? Tätä on aina kautta. Kuin oli pehmit tuon tien laita tuossa. Tohtikin tätä onkin. Vauhdilla nostaa. No. Miten se noin tuossa rymyä ja renksuttaa? Tänään on tullut tuota... Tänne tuli eilen tämän hupparit ja teepa, eli edelliset tilaukset on saapunut. Ja eikö minä en kotona ollut, niin se oli se UPS, niin UPS toimittanut tuohon niin sanotusti matkahuoltoon. Matkahuoltoon ne menee tai sen lähetyksen. No sehän ei meillä ole se matkahuolto, kun se on aamu. Onko se aamu 7:11, kun se on, että sieltä pystyy käydä hakemassa vai? Minä aamulla se hoksi vasta. Minä ajattelin, ei ollut vielä auki se, niin tää on se soittanut sinne, pani sähköposti sitten varalta sinne. Tää laitoi sähköposti, että jos en satu muistamaan, että soittaa sinne, niin oli ihan ovastanut, että onnistuu se iltapäivälläkin saada, niin sieltä, että järjestetään asia, niin saapii vähän tuota... Eivät vähän tuota veny sitten taas, minä kerkeen lauantaina tuota lähetellä, niin ensi viikolla on varmaan niin kiivas viikon alaku, kun minä sitä keskiviikko iltapäivällä lähden jo tuota Ouluun. Alkaa se Puolan reissu. Niin se sitten venyy sitten seuraavalle viikolle. Minä kokeilen lauantaina saadaan ne lähetettyä, kun ne sunnuntaina lähden ajoin. Ai ja ensi viikon tunnit sissä. Saattaisin kerkeä saada tunnit tuota täältä ensi viikollekin. Sunnuntaina lähen. No. No, pirun raskaita. Raskahia. Paino siihen sitten. Mistä ne nyt herää sinua polttia? Totta ne kun aurinko kerran niin paistaa tälle viikolle. Kerran niin sattuu lämmintä olemaan, niin heti ovat kimpussa. Hyi ku vikisee ja kitis. Tää tuossa sahalla kateella mulla pitää tuota... Kateella on melkein se savukone, ettei se testeri, se ei ollut hirveen kallistunut Vevorilla. Niin tilata semmonen.
vian etsintää. Sä tarvii muuallakin, niin tota samaa tilaa tässä. No tuossa tota... Nykyautot kun on niin pirun tiiviiseen pakattu ja letkuja menee vierin vieressä, niin siellä vaikka joku vuoto kun sattuu olemaan, niin että nää tiiä mistä se vuotaa, kun ei näe. Näe, että mistä se on tuota, vuottaa, niin savukoneella kun kahtoo, niin ne selvii. Ja sama on moottori, että kun venttili kopasta öljyntäyttä korkkiin, kun se laitetaan se savukone kiinni, niin. Sillähän pystyt kahtamaan tiivistä stefaatia. Stefaatia muut, että vuottaako se niin lohkosta mitään tuota kampiakselin tiivisteet sun muut. Äkkiä jos se yhden sataisen maksaa se kone, niin se äkkiä saattaa yhden vian kun sillä paikannat, niin sehän on jo. Sehän on maksettu siinä jo tuota. Varsinkin moottorista, jos löydät jonkun, että se vuottaa joku stepaa tai muuta vastaavaa. Niillä äkkiä haukkuu hintansa takaisin semmoisella vehkeellä. No. Aavistuksen meni liian ohi tästä pinosta. No niin pirun painavia, niin... Pystyi hirveitä kourallisia nostamaan. Komiasti se paistaa aurinkosiliimi vaan paista. Kohta se ei paista ennen. Hirveettä täytyy olla kohta, mutta muutaman kuukauden päästä. Niin valokuvista saavi kahtoa, miltä se aurinko näyttää, kun kaamos aika alakkaa. Melkeinen Puolan reissun jälkeen niin ottaa se batteriprojekti tuota sinne autotalliin. Alkaa se suunnittelemaan, mutta kysyä ensinnäkin pienlikältä, että saapiko se käyttää sen batterin siihen tarkoitukseen. Ei kehtä enää syyskylmillä alkaa tuota tekemättä, nyt kun on vielä plussan puolella jatkuvasti, niin se on mukava tuota. Mukava siinä tuota, ottaa vähän tuota likumenttia ja näprätä, mutta valmiiksi vaan hallilla tuota hitsata siihen sopiva tuota adapteri, että se saapi tuota sen pakoputkin kiinni, kun sehän ei joku ihan hengetön se putki siinä patterissa. Saapi tuohon sen pakoputken haitariputkeen kiinni sitten tuota. Tai yhdistettyä sen patterin siihen haitariputkeen. Nyt.
pikkusen lyö tasalle. Ei paljon. Vähän. Eikö se ihan riittänyt tuo yksi pulli? Otetaan pois. Ei jättäneet tämän tuolla ulkopuolella. Tuosta mulle jaotetaan tuonne laitteelle. Nyt se riittää, kun mennään omiksesi. Mistä kohdasta minä otan? Eikö toiseen laitaan? Ne pitää olla takatyviisi. Onko tässä valmiin? Tuossa. Hyvin näkee, kun selvä värimerkkaus tuossa, että kummin pääsee umpin on. Koko kourallinen oli takaa tyvissä. Joo, siellä joku kommentoi. Tosiaan sitä subtitles-hommaa, niin sehän tarkoittaa tekstityksiä, vaan se on siksi se englanniksi on kirjoitettukin siihen, että kun se pitäisi englanniksikin olla siellä, niin minä en itse saanut sitä englanniksi näkymään, kun mulla näkyy vain suomenkielisenä tekstinä omalla sivulla. Ei mulla hyvä siihen suomeksi kirjoittaa tätä tekstitykset, eihän ne ulkomailla nyt ymmärrä, että niissä on mahdollista kahta käännöksiä tekstityksille. Saattaa olla melko hauskaa luettavaa. Pero, olikohan mulla yhtään numeroita taakse? On sillä tulla autossa nekin, kun nämä menee kameran mitalla. Kamera mitalla menee nämä. Otetaan tuolta. Kummin pääsi. Tuossa tuo yksi vissi on vähän liian takana. Tietetään mä sitä pikkusen toiseen suuntaan. Noo. Siinähän on mukavan pyöräkkä nipun päälle, niin jätetäänpä se siihen. Lähti kuin kuppa töölöstä. No niin, se tietenkin tipahti se koukku sieltä. Koura oli liian kiinni asennossa. Oi kauhean mikä kunto tuli. No niin, nyt se on tolovan nakassa, kun tuota rupesin kahtamaan tuota. Kunta möykky ja tippu vaan se ton lokasuojan päälle. Menikö sen rungon päälle? Miehet lähti jo viikonlopun viettoon, ne on tuota. Viikot
tekevät vissiin pitkää päivää alkuun viikon. Lähtevätkö ne täällä kämpässä? Minä tiedän, asuuko ne tuossa kämpässä. Kyllä ne taitaa asua, kun oli aamulla näkyvissä tukkia hakemassa, niin oli. Oli tuota kaksi tuota lavaa aattoa tuossa parkissa ja verhot oli tuolla kämpässä kiinni. Koneet oli liikkeellä kuitenkin tuossa. Kun on tuolta, paljonko täältä tulee pirun matkaa niille kotiin? Paljonko minä uskallan sanoa? 60. Kyllä se mahtaa loppuun 200 tulla niille. Kotimatkaan, niin tuota ansaittu viikonloppu vapaa. No, tämä on niin semmonen tekijäporukka, että näillä ei tarvitse pitkään käydä metässä, niin äkkiä on. Äkkiä on tuhat kiintoa tienlaijassa puussa. Ja pinot on kyllä aina viimeinen pää. On mukava tulla mehtään, kun konemiehetkin niin hymyilee ja naureskelee. Niin se on kyllä mukava aina porista tässä, kun ei. Ne on aina iloisia, kun niiden kanssa juttelee. Mä kyllä kai mulla ei hymyily, että sponsseilla saapii ajia. Hyvin niin herkässä on hymy. Täytyy täältä ottaa kerralla alemmasta. Pinnaa ennen kuin ne kerkeää lähteä tuota vyöryä. Pikkutukkeilla on aina tuossa, mitä tiuhun näkyy, kerkeekö se kamerassa näkyy. Jos vähänkään kallellaan nousee kourallinen, niin oon aina niin nosturin pää olevan pää on kahtonut. Nyt tämä on vaakatasossa, niin ei tarvitse kahtoa, mutta Vai se ottaa tämmöt, niin nyt otetaan mä tätä tarkoituksella tämmönen roikkukourallinen, että se näin jääpi kallelle. Niin hyvin herkästi tämmönen pikkutukki, niin se tuolta päällimmäiset puut, niin ne saattaa lähteä liukumaan, niin minä oon kahtanut sen, että sieltä ei lähde liukumaan puita ennen kuin minä käännän niinkö nousu tuonne nosturin päin tai autoon päin tuota kourallista. Ei vaan piru karkaa sieltä joku pätikkä ja se tulee melko lujaasti tuommoinen pikkutukki tuolta ja osaa särkeä aika paljon tuota lamppuja ja lokasuojia väännellä ja talokasuojen raatoja väännellä. Mutta yleensä sitä kyllä siihen sitä pyritään, että se tasallaan nousee kourallinen. Iso tukki se ei niin herkkä ole tuota valumaan tietenkään, mutta pikkutukit on semmoiset, että se ei. Riittääkö tuo vertainen tassa? No okei. Okay. Miten nämä tässä on tälleen vinossa? Kuka ne tänne on laittanut? Tässä etutyvisinä saadaan nyt siihen. Siitähän niitä saapi, kun alkaa tasailemaan. Laitapuu tuo melkein pakko saada tuonne reo. Sinnehän se meni.
Se tänne tasoittuu paljon, kun se vettää tuossa on pitkällä. Pitkällä on. Varmaan patteri loppumassa vaakasta. Mikä ne pölähti tuossa koronpaneella, satana? En sano ääntä. Ei kun tuo mahtoi. Sen verran tärähtää tuo kouro, niin se vissiin hiekka pölähti tuosta. Ei toi ainakaan kastunut kouro. Ei saa sanoa ääneen sitä sanoa. Mä eilen ihmettelin tosiaan, kun ihmettelin jo monta päivää oon ihmetellyt, kun mulle on Kiinasta lähtenyt lähetys. Mä että mikähän perkele se voisi olla. Sieltä joku on tulossa vaan, kun minä en tiedä. Minä en ole ihan varma, että onko se tosi, että minä tilasin muutaman nettikaupan kautta, niin oli 50% alennuksessa oli. No Helly Hansenin talavi fleesitakki. Se oli yli 2000 ruusun takki, niin se oli 1095 ruumaa maksaja. Ja minä en ole ihan varma sitten, että onko se. Kun Helly Hansenin kamppeita tehdään, no ei mun nyt ole ne housut. Tehdään, oliko ne Taiwanissa vai missä ne oli? Made in Taiwan. Samukkiin Helly Hansenin. Niin minä, että onko se kun se on vaan tulossa sieltä. Minä luulen, että se oli Malmöstä se nettiliike, mistä minä sen tilasin. Sen takin. Siistin näköinen takki, semmonen tumman vihreä tai semmonen jahti ja takin värinen semmonen. Tilasin, eiköhän ole sinne musta ja sininen ja punainen ollut, vaan mulla on sininen takki on jo yksi. Ja punainen on liian kirkas ja mustia on jo muutenkin liikaa kamppeita, niin minä otin sitten semmosen vihreä. Mulla on yksi on semmonen saman värinen Peak Performancen tuo huppari on olemassa, niin se on kyllä siistin värinen. Ei kun perkele, mulla on kettikin nostettu. Niin, siistin värinen se takki. Tai se vihreä väri semmonen, se ei oo semmonen aatteen värinen vihreä vaan. Eikä puolue kanta. Se on semmonen, mikähän se on se vihreä väri. Tai siinä on kahta eri. Oliko se rintaosa, miten se oli, niin se oli vähän vaaleampi. Hihat ja olokapää oli tummempaa, mutta semmonen niinku tommonen koivu, männy havun väri, niin semmonen tumma, oikein semmonen tumma havun väri. Sää meni mukavasti aikaa, kun värkkäsi vähän. 10:20 on kello ja niillä 11 loppuu. Ruokatauko, niin kerkee itekin tuosta. Syökästä sinä ootellessa. Mä en jaksa puolta tuntia alkaa istumaan sahan pihalla, se on niin. Alkaa niin väsyttämään se tyhjänpäiväinen istuminen, jonottaminen.
Ui, saa. No siihenhän se jäi tämä turvemmetikki. Sammalla. Niinku minä olin, se oli niinku tarkoitus, että se tippuu, niin se tippuu tuo. Eikö se mahtaa olla vai semmoista? Eikö niinku se on jarrut päällä, niin se... Näytti niin mataa, ja sitten kun se vielä urissa on tuo kärry, se on monta senttiä syvät, no urattus. Näyttää niin lösö, että roskeläppä on maata meitä. Silläpä paistaa niinku kesähelteellä kuumasti tähän kärryn kuppen. Arska. Kuka on puhistamaan tuosta? Kiveet pois, että ne ei lentele tuota. Henkilö on vaanut ikkun. Tosiaan veitsiluvun videosta tuli vähän pitempi nyt. Aikaisemmat videot ollut vähän lyhyempiä, niin ei ole ollut kuin reilu puolen tunnin, niin mulla tuli vähän oman tunnon tuskat siitä, niin lyhyitä videoita. En ole kyllästynyt. No niin, nytpä on tuota. Konttorihommat on nyt tehty, joo. Niin siihen videon pittuuteen. Sillä kyllä minä pian tuun pitämään siinä vähintään tunnissa nämä videot. Olen ottanut sen itselleni tavaramerkiksi. Sanooko mitä sanoo ihmiset? Vaan. Niin minä tien. Melko rohki reilusti tuota poleskentelin näitä reunoja tuossa, kun tulin tyhjänä mehtä ihan tuolta. Siksi se varmaan oli tippunut se kettingin tuota viimeisestä koukusta, kun tuota... No sehän kärry kulkee, missä kulkee tuo... Ui... Puskurin rauta raapasee tuohon tien. Niin tuota... Hyppii ja pomppii tuolla, kun se... Kaiken maailman koloja on. Pyssy tosiaan siisti mennä tämä tie. Tie kun polkee vähän noita karreita taralle tuossa aina kun tyhjänä tulee. Kuorman kanssa tunneet onne laittaa tohin mennä, se on ihan selvä asia. Pikku, ehkä maksimissaan puoleen. No juuri tätä tuon karreen tuosta uraareanasta tohtii polkea, mutta ei niinkä kunnolla, että se tuota laittaa myöten. Pyssyy hyvänä. Jotta se ei se vesi jää seisomaan sitten tuohon. Eihän se tietenkään koko matkalta valu tuonne ojaan, mutta... Auttaa monessa kohtaa. Tässä oli melkoinen
kareet tuolla reunassa, vaan se on nyt polkeutunut tuonne kaksi kertaa, kun on ajanut samaa jälkeä tuolta laittaa myöten. Tuostahan pääsee vesi valumaan tuosta urasta pois. Tämä ylälaijasta nyt. Koukataan nupilla sieltä. Sitten tuosta kun käännätetään, niin kärry pitäisi tulla aika lailla tuota muruskeen rajaa tuolta. Kärryhän. Noin. Oi että polkee nätisti. Voi mahoton paikka. Tää lauantaina pestä ja sitten peilin kanssa kiertää jarrut läpi, kun johtaja oli hokkunut kesälomalla silloin, niin se oli hoksannut, se oli ratasta vaihtanut tuohon. Kärryn oli hoksannut tuota. Oli yhdeltä navalta niin jarrupalat tuota murtun. PPV jarrupaloja alun pitää on paikallaan tai on ollut paikallaan, eli ainakaan laittako enää uudestaan niitä, niin tuota, ne huomattiin jo silloin tosiaan sinne ykköspyöräkärryssä, niin siihen ostettiin tuota aina PPV:n paloja. Ei. Puolesta väliin niin poikki se ja tipahti tuota se toinen puolikas sieltä pois. Ja tää oli hävinnyt, ei se kerrallaan sieltä pääse tippumaan, mutta tuota siellä saatana ulisia vinkuja. Sitten ruvettiin käyttämään, se on ihan kokonaan keltainen laatikko, missä musta tekstit. Kalee palata. Ne on ne Turkissa tehty ja mistä tuon tietää, vaikka ne on samassa tehtaassa tehty ja kuin PPV originelli, mutta niin kuin tarvikepalat, kalee palata palat, niin niitä otettiin sitten ja vaan oliko se niin, että loppu PPV:n palata, niitä tuli sitten otettiin, niin kuin otetaan niitä ja niitä alettiin käyttämään, niin se taisi olla sinne ykköspyöräkärryssä, niin yhden kerran kävi sillä, että yhtä aikaa kun laitettiin PPV:n palat ja ne kalepalatan palat, niin ne kerkesi hajota ne PPV:n palat, ne meni murusiksi. Kalepalatat oli kuin uudet. Ja niitä meillä taitaa olla tuota hallilla nyt, niin taitaa olla niin ne taitaa olla. Autoon taitaa olla Mersun tuota paketissa olevia paloja. Ne taitaa olla ne. Onkohan ne Meritorin, vaikka eihän ne on ne Mersun palat. Niin ne taitaa olla. Mersun paketti ne taitaa olla. Minusta tuntuu, että ne on Meritorin. Niin kateilla tuota nuo kunhan saa pestyä kunnolla. Peilin kanssa vilikasta tuota vanteen ja satulan välistä, että onko siellä missä kuosissa palaat. Ei tuota ainakaan ylläreitä pääse sattumaan. Siksi justiinsa niin kuin yhdellä videolla sanoin, että ikkuna on auki aina risteyksessä. Niin ihan sen takia justiinsa, että Mehtätien risteyksessä niin kun tullaan, kun käänne hittassa vauhdissa, niin kyllä sillä kuulee, jos sillä joku kirskutus kuuluu. Tai semmonen outo ääni, että se ei ole kyllä kiven. Jos kivi on välissä, niin sen erottaa, että se on kivi, mutta jos se on joku muu ääni, niin. Osaa tuota reagoida tilanteen vaatimalla vakavuuden. Muutenhan se on
muutenhan se on aika hiljainen kuorman kanssakin tuo kärry, kun se oikeat jouset on alla. Ei jousen taskut nitise ja natise. Longsuta ja lenksuta ja narise ja nirise. Puolukoota on lähtenyt ukko ja muori kerran. Tänne kävi melkein käsipäivää sanomasta, oli kokonaan auto pois tieltä. Tuo oli niinkö ennennäkemätöntä. Se on yleensä tuommoinen paikka, mihin sopisi kokonaan auto, niin se on vaan käännetty sillä, että konepelti on siellä laijassa ja takarattaat on tiellä. Saa nähdä, minkälainen ruska tullut. Aika hyvin on keltaiseksi mennyt. Tai enempi tuon ruskeita, kyllä sanoo, että on ruostetta on noissa koivussa. Eihän se niinku kunnon ruska tuu vasta kuin ensimmäisiä pakkasien jälkeen, eikö se niin oo? Tulloonko siltä kettä? Ei tuu ja ei tuu. Eikä jää oottamaan. Lukko joutaa ottaa ja pois päin. Oo, hashtag täysillä painoa. Näin käymään tuolla junosuonnon takana sitten. Käyn huomiseksi kuorma hakemassa päälle sieltä havuja käyn. Saapi lasettaa tuolta isoa pikitietä kotiin pakata. Täältä jos ottaa kävi kuorma hakkeen, niin siinä on Korpilompolon tiellä on. Korpilompolon ja Matarangin välillä on se tiettyä maa. Ei, kyllä sitä pääsee läpi, mutta ei kannata kyllä lähteä kouluttamaan. Ja sitten jos kiertää tuolta Aapuan kautta, niin se tekee plus 20 mitä 2 kilometriä, kun se oli lisää matkaa. Ja niin se on sama aija mulla sinne tuota hakemaan havuja. Niin minä luulen, jos minä ymmärsin, että missä kohtaa se, en ole kahtonut edes tietokoneelta, että missä kohtaa, mutta sanottiin, että sen yhden kylän nimeltä mainitsemattoman kylän ohiko ei viimeinen talo, niin siinä oikealla puolella pitäisi joku pisto olla. Näkyy tielle ne hakkuut siinä kuulemma. Siinä on. Niin jos vähänkään on näkömuisti kunnossa tai muista oikein, niin ei kaksista metikköä ole siinä. Semmottia.